Perhehoitoliitto perustettiin 31.7.1983 Jyväskylässä. Liiton perustamista oli edeltänyt vuosia kestänyt valmistelutyö, jonka keskeisimpänä hahmona oli Vilho Kovalainen. Vilho oli ollut jo monessa mukana, mutta perhe ja perhehoito olivat hänelle sydämen asia, jonka puolesta hän oli valmis panemaan itsensä likoon. 1. kesäkuuta 1987 Perhehoitoliitto julkisti yhteiskuntapoliittisen tavoiteohjelmansa. Se tapahtui Toivakan Ruuhipirtissä, Vilho Kovalaisen perhehotellissa, jonne liiton johtokunta oli kokoontunut tavoiteseminaariin. Tilaisuutta vauhditettiin laululla. Valistus on viritetty, järki hyvä herätetty. Tammi-helmikuun vaihteessa 1992 liiton johtokunta oli jälleen kokoontunut Toivakan Ruuhipirttiin pohtimaan tavoitteitaan ja laatimaan tulevaisuuden suunnitelmia. Samalla muisteltiin liiton alkuaikoja ja parhaiten niistä osasi kertoa Vilho itse. Se voi olla pelkästään irrallisia alueorganisaatioita, vaan tarvitaan tällainen valtakunta. Oliko silloin jo tämä Keski-Suomen hiekanämien yhdistys sitten? Se oli olemassa, joo, kyllä. Ja silloin me lyötiin Kallen kanssa kättä, että mä jatkan niin kauan, että valtakunnan järjestö saadaan pystyyn lisää näitä yhdistyksiä. Savonlinnan seutu taisi olla niitä ensimmäisiä Keski-Suomen jälkeen, jonka perustaa Forssan toimikunta, jossa sitten te pojat olitte mukana, niin oli seuraava vaihto. Saatiin näitä muutamia yhdistyksiä lisää. Niin sitten käytiin edustaamaan mallisääntöjä Perhehoitoliitolle ja kutsumaan kohdista suurta kokousta Jyväskylään. Koko ideahan sai alkunsa Jyväskylän kaupungin järjestämässä perhehoitajien tai sijaisvanhempien tilaisuudessa tuolla keskusseurakuntatalolla. Ja minua aina jurkki jotkut asiat, niin jurkki myöskin silloin, kun siellä juteltiin, meitä oli hirmuisen paljon siinä iso sali täynnä väkeä. Jos mistä asiasta puhuttiin, niin kun ei ole teillä mitään yhdistystä, joka puhuisi teidän puolestanne, aina oli se meille vastaus. Sen takia tämä asia on hoitamatta. Sitten me juteltiin Armas Istanmäen kanssa, joka oli lähinnä sosiaaliosaston johdossa silloin siinä vaiheessa, että eikö meillä voisi olla yhdistys. Eli tämä prosessin alkuvaiheisiin. Joo, syytön en ole siinä. Se on kiistaton tosiasia kyllä. Minulla oli hyvä keskustelu silloin ennen tätä komiteaa, nimestämän komitea, niin sen takia mä olin siinä mukaan. Minä hänelle jossain kahvikeskustelussa ihmettelin tätä asiaa, että miksi tämmöinen sektori on kokonaan jäänyt hoitamatta. Hän sitten iski nyrkkiä pöytään, että tuommoinen asiahan pitää hoitaa. Eihän se muusta ole kiinni. Ja heti kun hänestä tuli ministeri, hän nimestään komitean, mä sain kutsun edessä. Kyllä, sä oot ihan vahvasti niin kuin syyllinen. Että... Syyllinen. Olet itsesi julistanut syyllinen sitä. Syytön. Vilho puhui, mä muistan. Ja tytöt pelkäs mun puolesta. He sanoi, että heillä Hamehelma lypatti koko ajan, että jos mä mokaan sitten koko hienon asiaa siellä suuren yleisön edessä. Mä en muista pelkäämistä, mä muistan, että sä ravistelit ihmisiä puhumalla just näistä työntekijän moninaisista rooleista. Ja... Kyllä toit semmoisen asian sillä tavalla esille, että koko sellainen taistui ihan hyvin. Mä olen kyllä latautunut, että mä aina puettelen tulemaan. Jopa Helsingin sosiaalityöntekijät pyrittivät minut sen jälkeen. Kyllä se semmoista oli. Siinä vaiheessa muuten tarvittiin aika lailla rohkeutta. Tämä asia oli sellainen, josta ei ollut puhuttu ja josta ei saanut puhua. Mä sain muutamia haukkumakirjeitä kotiin, että puhut semmoista asioista, josta ei saa puhua. Kauhean tunteenomaista. Joo. Siis miksi ei saanut puhua? Sen takia, että siinä kuulemma vaarantui lastenhoito kokonaan. Joskus mä loukkasin sosiaalityöntekijöitä, joskus varsinaisia hoitajia, mutta hoitajat ei kyllä koskaan loukkaantuneet minuun. Me aina oltiin kyllä hyviä kavereita keskenämme.
kuntien taholta nimenomaan sanottiin, että minä niin poltan sillat, ettei nyt lasten perhehoidolla ole sitten mitään tulevaisuutta tällä. Se on siis ikäviä kirjeitä. Tuollainen virallinen asenne oli hirveän tämmöinen torjuva ja pelättiin, että mikä linja niin valitaan. Tuleeko meistä semmoinen ammattiyhdistys ja etujärjestötyyppi? Niin oli joo. Pitkään oli tämä. Joo, tuota veikkailtiin silloin alkuun, että mitä te olette, mihin te olette menossa. Ja olette sitten kerjäämässä lisää etuuksia itsellenne pelkästään lasten kustannuksella. Ja tämä on rumaa ja kaikkea semmoista. Ja sitten sosiaalihallituksessa oltiin kyllä hyvin myönteisiä tälle, mutta musta tuntuu, että enemmänkin just tämä kentän perustyöntekijöiden tasolla, sosiaalityöntekijöiden, siellä oli just tämä kahtia jakautuminen ja pelko siitä, että heiltä menee jotakin poistaa, että heidän valtaansa uhataan tällaisen. Sosiaali- ja terveyshallitus vai sosiaali- ja terveysministeriö, joka antoi meille perustamiskirjassakin joku heidän suosituskirjoituksensa, missä he ilmaisivat olevansa hirveän onnellisia, että tällainen tapahtuu. Joo, nimenomaan sieltä sosiaalihallituksesta käsin saimme kyllä myönteistä viestiä alkuun, mutta olet ihan oikeassa siinä, että kuntien sosiaalityöntekijät pelkäsivät, että he menettävät asemiaan ja heidän suuri valta siirtyy nyt just jonnekin ihmejärjestölle, joka hihloi tässä. Mutta käytännössähän me vedettiin semmoista linjaa heti alkuun, että vedettiin mukaan myöskin sosiaalityöntekijät. Ja vähin eri he alkoi ymmärtää, että tämä on yhteistyötä. Missä muodossa oli mukana? Esimerkiksi koulutustoiminnassa me hoidettiin koulutustoiminta yhdessä kuntien kanssa. Meillä oli kunnallinen sektori mukana suunnittelussa ja toteutuksessa ja tällaista. Ja lähtökohtaisesti huomasi, että tämä yhteistyö toimi.